Tervehdys ihmislapset. Minä olen Jami Lahtinen ja nyt tutkitaan semmoista asiaa kuin vanhurskas on elävä uskosta. Mitä tämä tarkoittaa? Mitä usko todella pitäisi meissä vaikuttaa ja tutkitaan tätä, että mitä se ei ole, mitä se ei voi olla. Ja otetaan tämä antiteesi tähän asiaan ja sitten tutkitaan sitä uskoa vähän, että miten Raamattu avaa tätä asiaa, että mitä tarkoittaa nämä sanat vanhurskas on elävä uskosta. Tämmöistä asiaa lähdetään tutkimaan ja nyt ensin on tämä alkusanoiksi täältä Habakukin kirjasta tämä alkuperäinen kohta, mitä tästä puhutaan. Eli Habakukin 2. luku, tästä muutama jae. Minä seison vartiopaikallani ja asetun varustukseen ja tähystän nähdäkseni, mitä hän minulle puhuu, mitä hän valitukseeni vastaa. Ja Herra vastasi minulle ja sanoi, kirjoita näky ja piirrä selvästi tauluihin niin, että sen voi juostessa lukea. Sillä näky odottaa vielä aikaansa, mutta se rientää määränsä päähän eikä se petä. Jos se viipyy, odota sitä, sillä varmasti se toteutuu, eikä se myöhästy. Katso, sen kansan sielu on kopea eikä ole suora, mutta vanhurskas on elävä uskostansa. Ja tässä on nämä kuuluisat sanat tässä 4. jakeen lopussa, mutta vanhurskas on elävä uskostansa. Mitä tämä tarkoittaa? Että sä elät uskosta. Mitä se miten me nähdään tämä asia? Ensinnäkin, mitä usko on? Hebrealaiskirja 11.1 mukaan, mutta usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Eli siihen tarvitaan myös jonkunlaista ojentautumista. No, katsotaan tätä asiaa vähän eteenpäin. Raamatus Paavali lainaa näitä Habakukin sanoja tää roomalaiskirjeen 1. luvussa. Otetaan ensin yksi jae, Roomalais 1.17. Sillä siinä Jumalan vanhurskas ilmestyy uskosta uskoon, niin kuin kirjoitettu on, vanhurskas on elävä uskosta. Uskosta uskoon, vanhurskas on elävä uskosta. Mitä Paavali tarkoittaa? No ehkäpä me ymmärretään paremmin tätä asiaa, jos me otetaan tästä vähän laajemmin tästä kohdasta. Aloitetaan nyt tuosta 16. jakeesta ja luetaan tästä muutama jae. Sillä minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima itse kullekin uskovalle pelastukseksi, juutalaiselle ensin, sitten myös kreikkalaiselle. Sillä siinä Jumalan vanhurskas ilmestyy uskosta uskoon, niin kuin kirjoitettu on, vanhurskas on elävä uskosta. Sillä Jumalan viha ilmestyy taivaasta kaikkea ihmisten jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan niiden, jotka pitävät totuutta vääryyden vallassa. Sen tähden se, mikä Jumalasta voidaan tietää, on ilmeistä heidän keskuudessaan, sillä Jumala on sen heille ilmoittanut. Eli nyt tässä myös selkeästi, kun me katsotaan laajemmin tätä asiaa, me huomataan, että tässä onkin erilaisia puolia. Tässä on tämä positiivinen puoli, tämä evankeliumi ja usko Jeesukseen, niin sehän hyvin oleellisesti liittyy tähän evankeliumiin. Ja evankeliumi, eli todistus Jeesuksesta ja meidän uskostamme, on uskon perusedellytys. Jos me katsotaan uskoa tällä, Roomalais 10 menee näin, että sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustukseen pelastutaan. Eli meidän suun tunnustus on se evankeliumi, se, että mihin meidän usko perustuu, että me uskalletaan tunnustaa sitä uskoamme. Ja minä katson niin, että semmoinen usko, jota ei uskalla tunnustaa ihmisten edestä, se ei ole pelastava usko alkuunkaan. Ja mä perustan tämän nimenomaan tuohon Roomalais 10.10 ja myös tuonne Matteuksen 10. lukuun ja muihinkin Raamatun kohtiin, missä Jeesus sanoo todella näin suoraan, että
Että joka häpeää minua ihmisten edessä, sitä ihmisen poikaa häpeävä, kun hän tulee isänsä ja omansa ja pyhien enkelien kirkkaudessa. Eli me ei voida hävetä Jeesuksen nimeä, se on epäuskoa. Ja sitten taas uskon tunnustaminen, niin se on uskon mukaan ojentautumista. Mutta tämä usko on laajempi asia. Ja nyt mä haluan käsitellä tätä myöhemmin lisää, mutta meidän pitää myös katsoa tätä antiteesiä tässä, mitä se ei ole. Ja mitä se niin kuin tarkoittaa. Ja Raamatussahan on yleensä aina kahtalainen puoli. Eli siinä näyttää sen oikean tien ja se näyttää myös sen väärän tien ja tekee erotuksen niiden välillä. Ja Jumalan sana on sellainen, että se tuomitsee sydämen ajatusteet ja aivoitukset. Ja sen kuuluukin tehdä niin. Se on sen tehtävä. Ja tässä Roomalaiskirjeen ensimmäisessä luvussahan mainittiin näin, että siellä Jumalan viha ilmestyy taivaasta kaikkia ihmisten jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan, niin jotka pitävät totuutta vääryyden vallassa. Eli se, kun ihmiset haluaa sitoa Jumalan sanan ja estää sitä, että sitä ei saa puhua totuudessa, juuri siinä kaikessa terässään, mikä todella tuomitsee ne ihmisen sydämen ajatukset ja aivotukset, niin se ei pääse vapauttaa ihmistä. Silloin kun se sana on sidottu, olisi sidottu seurakunnassa tai koulussa tai missä hyvänsä, niin se on sitä pahinta jumalattomuutta. Että halutaan puhua sitä ihmisten mieleen, sitä sanaa, eikä puhuta sitä totuudessa. Niin, että se voisi todella niin vapauttaa ihmisen. Eli sidotaan se sana. Eli hävetään sitä sanaa, mutta sitten taas syntiä ja pahuutta ei hävetä. Ei haluta niin kuin vapautua siitä. Se on sitä jumalattomuutta myös. Ja nyt otetaan täältä vaikka ensin täältä Roomalaiskirjeen 8. luvusta. Otetaan 8 ja 7 eteenpäin. Muutama jaa. Eli Roomalais 8 ja 7. Sen tähden, että lihan mieli on vihollisuus Jumalaa vastaan, sillä se ei alistu Jumalan lain alle eikä se voikaan. Jotka lihan vallassa ovat, ne eivät voi olla Jumalalle otolliset, mutta te ette ole lihan vallassa, vaan hengen, jos kerran Jumalan henki teissä asuu. Mutta jolla ei ole Kristuksen henkeä, se ei ole hänen omansa. Amen. Eli tämä on niin kuin hyvin voimakkaasti jakava kohta. Sanotaan näin, että jotka lihan vallassa ovat, ne eivät voi olla Jumalalle otolliset. Piste. Ei voi. Lihavallassa elävä ihminen ei voi olla Jumalalle otollinen. Tämä on niin kuin kova sana, mutta tämä on silti totta. Sitten nyt katsotaan tätä antiteesiä eteenpäin. Katsotaan täältä Roomalaiskirjeen 14. luvusta. Täältä lopusta. Tässä puhutaan niin kuin syömisistä ja juomisista, nimenomaan epäjumalille uhratuista ja tämmöisistä asioista, mutta katsotaan vähän, tämä on muuten laajempi asia, niin luetaan tästä paria, että katsotaan sitten. Eli Roomalais 14 ja 22. Pidä sinä itselläsi Jumalan edessä se usko, mikä sinulla on. Onnellinen on se, joka ei tuomitse itseään siitä, minkä hän oikeaksi havaitsee. Mutta joka epäröi ja kuitenkin syö, on tuomittu, koska se ei tapahdu uskosta, sillä kaikki, mikä ei ole uskosta, on syntiä. Tämä on niin kuin todella voimakas sana. Kaikki, mikä ei ole uskosta, on syntiä. Eli synti ei olekaan vain aktiivisia tekoja. Ja tätä mä oon muillakin videoilla yrittänyt puhua ihmisille ja muutenkin raamiksissa ja muissa, missä mä oon päässyt tätä asiaa puhumaan ja avaamaan, niin että synti ei todellakaan ole pelkästään aktiivisia tekoja. Jos ajatellaan vaikka uskon määritelmää Hebrealais 11.1, mutta usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Niin, eli siihen tarvitaan jonkunlaista ojentautumista siihen uskoon. Ilman sitä ei ole uskoa ja ihminen on elävä uskostansa. Eli me tarvitaan ojentautumista meidän elämässä, että me voimme seurata Jeesusta. Jeesus sanoi edelleen tänä päivänä, seuraa minua.
Ja sä voit seurata Jeesusta. Sinä, joka katsot tätä YouTube-videoa, niin sinä voit seurata Jeesusta. Ja se ei ole liian vaikeaa. Siihen tarvitaan pääasiassa 2 asiaa. Sulla täytyy olla rukouselämä ja sulla täytyy olla sanan lukeminen ja tutkiminen. Ja kun luet raamattua, ota tämmönen paperinen raamattu. Ja kun luet sitä, niin rukoile näin. Herra, puhu mulle sun sanassasi. Aamen. Tämä hoituu. Sä voit sen tehdä. Sun täytyy erottaa aikaa siihen. Ja tää on kiinteä positio. Se, että sä luet raamattua, sä et voi kaiken aikaa koko ajan lukea raamattua. Sun pitää erottaa sille se aika. Sulla täytyy olla erotettuja hetkiä sun päivässä, jolloin sä voit lukea raamattua. Vaikka aamulla, illalla, lounastauolla, kahvitauoilla, vaikka työn ohessa. Tai sitten kotona, kun sulla on vapaa-aikaa, niin sä voit erottaa siihen aikaan, milloin sulla on se sana sun edessä joka päivä. Jos et sä tee sitä, niin kukaan muu ei voi tehdä sitä sun puolestasi. Tämä on absoluuttinen tosiasia. Kukaan ei ikinä tule tekemään sitä sun edestäsi. Jos et sä halua luoda suhdetta tähän Jumalan sanaan, niin Jumala ei pakota sua siihen. Eikä kukaan ikinä pakota sua siihen. Sä saat mennä omia teitäsi. Mutta jos sä haluat luoda suhdetta raamattuun Jumalan sanaan, niin sun täytyy luoda sille puitteet. Tämä on kiinteä positio. Sitten dynaaminen positio on rukous, elämä. Siinä on paljon enemmän liikkumatilaa. Sä voit rukoilla kaiken aikaa, koko ajan, joka paikassa. Lähes joka paikassa. Ja tämmöinen kammiorukous, tämmöinen niin kuin täydellinen rauha ja erotettu aika siihen rukoukseen, me tarvitaan sitä. Mutta sitten kun sä aloitat aamulla päiväsi sun rukouksella, käyt polville heti aamulla, kun sä heräät, aloitat rukouksella. Sä oot oman aikasi rukouksessa, jos sä rukoilet kielillä, sä voit rukoilla kaiken aikaa joka paikassa. Sä voit olla rukouksen hengessä koko päivä. Sä voit autoajaisrukoilla, töitä tehdessä, koulussa voit rukoilla hiljaa mielessäsi. Milloin vaan, missä vaan sä voit rukoilla, vaikka kävellessä voit rukoilla. Punttisalilla voit rukoilla. Harrastuksissa, missä tahansa menossa. Tämä on dynaaminen positio, siinä on paljon enemmän liikkumatilaa. Mutta kiinteä positio, eli se sanan lukeminen, sille on erotettava se oma aikansa ja paikkansa. Ja se on sinun tehtävä, kukaan muu ei voi tehdä sitä sun puolestasi, eikä tule ikinä tekemään. Jos et sä luo sille sitä asemaa, jos et sä luo sille puitteita, se jää kuolleeksi positioksi sun elämässä. Ja se menetät jotain todella kallisarvosta. Tälle pitää tehdä se tila. Ja nyt lähdetään katsoa tätä antiteesiä vähän pidemmälle. Katsotaan täältä Johanneksen evankeliumista 3. luvusta, täältä lopusta 2 jaetta. Johannes 3 ja 35. Isä rakastaa poikaa ja on antanut kaikki hänen käteensä. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä. Mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Eli joka ei ole kuuliainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Tämänkin jakeen perusteella, niin kuin monien muiden jakeiden perusteella, me nähdään, että usko ei olekaan mikään abstrakti asia. Se vaatii tietynlaista ojentautumista, kurinalaisuutta. Jeesus ottaa tässä sen aseman, että hän on Herra, joka on hänen omansa, se tottelee häntä. Piste. Jos sä oot Jeesuksen oma, jos Jeesus on sinulle Herra, sä tottelet häntä. Piste. Et rupeahankaan vastaa, et yritä tehdä tyhjäksi sitä sanaa jollain tai luikeralla itse siitä, vaan sä tottelet häntä. Sä haluat totella häntä. Mutta tässä on se, että sä haluat totella. Mä tiedän, että sun liha laittaa vastaan ja minäkään en ole siitä vapaa. Siksi tässä on tää uskontaistelu olemassa. Mutta jos sä haluat totella häntä, niin sä voit etsiä hänen tahtoa ja hän on kärsivällinen ja auttaa sua siinä. Hänen armonsa astuu siinä mukaan kuvaa. Hänen armonsa vie sua eteenpäin. Hänen armonsa johtaa sua eteenpäin. Mutta sun täytyy haluta sitä. Ja sun täytyy haluta sitä ja valita se, että Jeesus on sinulle Herra. Jos et sä tee sitä, kukaan ei todella tule koskaan tekemään sitä sun puolestasi. Sun täytyy tehdä se valinta. Tämä on hyvin jakava jae.
Ja nyt me nähdään, että usko Jeesukseen vaikuttaa meissä erinäisiä asioita ja se on meillä on siinä oma rooli, mitä meidän tulee tehdä. Ilman sitä meiltä puuttuu se. Meillä ei voi olla jotain, mitä... Se ei ole abstrakti asia, eikä se ole joku tavallaan ihmisen itse määrittelemä asia, vaan Raamattu on hyvin selkeästi määritellyt sen, mitä usko tarkoittaa, mitä se vaikuttaa. Vaikuttaako se jotain? Kyllä se vaikuttaa jotain ja se on määritelty Raamatussa hyvin selkeästi ja tyhjentävästi. Sitten katsotaan teesiä tai tätä niin kuin positiivista puolta tässä eteenpäin. Miten me nähdään tämä asia. Ja nyt me aloitettiin siitä, että vanhurskas on elävä uskosta. Ja nyt mennään tässä vanhurskausasiassa vähän eteenpäin. Roomalaiskirje 3 ja 21 jakeessa eteenpäin luetaan vanhurskaudesta. Mutta nyt Jumalan vanhurskaus, josta laki ja profeetat todistavat, on ilmoitettu ilman lakia. Se Jumalan vanhurskaus, joka uskon kautta Jeesuksen Kristuksen tulee kaikkiin ja kaikille, jotka uskovat. Sillä ei ole yhtään erotusta, sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, jonka Jumala on asettanut armoistuimeksi uskon kautta hänen verensä osoittaaksensa vanhurskauttaan, koska hän oli jättänyt rankaisematta ennen tehdyt synnit. Jumalallisessa kärsivällisyydessään osoittaakseensa vanhurskauttaan nykyajassa sitä, että hän itse on vanhurskas ja vanhurskauttaa sen, jolla on usko Jeesukseen. Missä siis on kerskaaminen? Se on suljettu pois. Minkä lain kautta? Tekojenko lain? Ei, vaan uskon lain kautta. Niin päätämme siis, että ihminen vanhurskautaan uskon kautta ilman lain tekoja. Vai onko Jumala yksistään juutalaisten Jumala, eikö pakanainkin? On pakanainkin. Koskapa Jumala on yksi, joka vanhurskauttaa ympärileikatut uskosta ja ympärileikkaamattomat uskon kautta. Teemmekö siis lain mitättömäksi uskon kautta? Pois se, vaan me vahvistamme lain. Niin. Paavali ei siis puhukaan lakia vastaan tässä, vaan lopussa hän sanoo näin, että pois se, vaan me vahvistamme lain. Ja Paavali puhuu tässä myös uskon laista. Ja meidät vanhurskaudutaan todella tässä uudessa liitossa uskon kautta. No mitä se tarkoittaa, se usko Jeesukseen? Mitä se on? Mitä se oikeasti syvimmillään on? Onko se vain jotain suorittamista? Luemme Raamattua, rukoilemme ja yritämme suorittaa jotain. Ansaita jotain. Ei ollenkaan. Me emme voi ansaita mitään. Katsotaan ensin Efesolaiskirjeen 2. luvusta 8-10. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja. Ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Uudelleen 10. Sillä me olemme hänen tekonsa, luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Ja tämäkin puhuu siitä, että meidän täytyisi ojentautua, etsiä Jumalan tahtoa meidän elämässämme, että me voisimme vaeltaa niissä edeltä valmistetuissa hyvissä teoissa. Ja suurin tragedia on se, että me usein mennään ohi niistä. Se on todella valitettavaa. Ja se on meidän menetys, se, että me ei pystytä seurata Jumalaa, se ei pystytä seurata Jeesusta ehyellä sydämellä. Muita asioita, jotka painaa meitä, kuormittaa meitä, sitoo meitä, estää meitä. Meidän lihamme heikkoinen tähden.
Mutta tämä on se niinku päämäärä ja tarkoitus, että mihin meidät on kutsuttu. Mutta mitä tämä nyt vielä mennään eteenpäin tässä samassa asiassa. Eli mitä tämä usko perimmiltään on? Mistä uskossa perimmiltään, pohjimmiltaan on kyse? Katsotaan täältä Filippiläiskirjeen 3. luvusta 7-8. Paavali sanoi näin. Mutta mikä minulle oli voitto, sen minä olen Kristuksen tähden lukenut tappioksi. Niinpä minä todella luen kaikki tappioksi tuon ylen kalliin Kristuksen Jeesuksen minun Herrani tuntemisen rinnalla. Sillä hänen tähtensä minä olen menettänyt kaikki ja pidän sen roskana, että voittaisin omakseni Kristukseen. Tässä se tulikin. 8. jakeessa. Niinpä minä todella luen kaikki tappioksi tuon ylen kalliin Kristuksen Jeesuksen minun Herrani tuntemisen rinnalla. Eli Kristuksen Jeesuksen tunteminen, tämä on se juttu, että saat tulla tuntemaan elävän Jumalan. Ja jos nuhtelee noita saddukeuksia tuolla, muistaakseni Matteuksen evankeliumin 22. luvussa, näin, että ettekö te siitä syystä eksy, kun ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa? Ne on 2 asiaa. Pitää tuntea kirjoitukset, eli scripture, nämä Raamatun 66 kirjaa. Pitää tuntea Jumalan sana, mutta pitää myös tuntea hänen voimansa, hänen vaikutuksensa ja hänen läsnäolonsa. Paavali puhuu tästä tuntemisesta näin. Minä pidän kaikki roskana tuon Kristuksen Jeesuksen minun Herrani tuntemisen rinnalla. Hänen tuntemisensa on se tärkein asia, että me päästään lähemmäksi häntä. Ja silloin kun me olemme Kristuksessa, niin hänen vanhurskautensa on meidän yllämme. Niin ihmeellistä kuin se onkin. Niin lihallisen mielen mukaan paradoksaalista ja järjetöntä kuin se on. Mutta kun sen on Jumala näin asettanut, kun me olemme Kristuksessa. Pauli jatkaa näin 9. jakeessa, Filippiläis 3:9. Ja minun havaittaisin oleva hänessä ja omistavan ei omaa vanhurskautta sitä, joka laista tulee, vaan sen, joka tulee Kristuksen uskon kautta, sen vanhurskauden, joka tulee Jumalasta uskon perusteella. Tunteakseni hänet ja hänen ylösnousemisensa voiman ja hänen kärsimyksiensä osallisuuden, tullessani hänen kaltaisekseen samankaltaisen kuoleman kautta. Jos minä ehkä pääsen ylösnousemiseen kuolleista. Paavali, joka teki enemmän kuin kukaan muu apostoleista, joka rakensi Herran huonetta enemmän kuin yksikään muu apostoli, sanoi näin 11 jakeessa. Jos minä ehkä pääsen ylösnousemiseen kuolleista. Hän ei ollut vielä sitä voittanut. Niin kuin hän jatkaa tämä 12 jakeessa. Ei niin, että jo olisin sen saavuttanut tai että jo olisin tullut täydelliseksi, vaan minä riennän sitä kohti, että minä sen omakseni voittaisin, koskapa Kristus Jeesus on voittanut minut. Eli hänen tuntemisensa oli Paavalille se pääasia. Ja se onkin tässä niin kuin avaimena, mihin meidän pitäisi pyrkiä. Että me saataisiin tuntea Kristus Jeesus. Ja nyt mä niin kuin mä haluan tehdä selkeän pesäero seurakuntakulttuurin tai minkä tahansa uskonnollisten ihmisten mielenmukaisten suoritteiden välillä ja Jumalan tuntemisen rinnalla. Meidän pitäisi tuntea Raamatun Jeesus, niin kuin hän itsensä ilmoittaa. Ja siihen me tarvitaan todella tätä Jumalan sanaa, ja siihen me tarvitaan elävä yhteys hänen kanssaan, niin että me voitaisiin tuntea hänen hyvyytensä, millainen hän todella on, ja hänen tulisuutensa, mitä hän itsensä ilmoittaa, hänen sanansa, mikä on hänen tahtonsa. Opittaisiin erottaa hyvä pahasta
oikea väärästä ja vanhurskaus jumalattomuudesta. Meidän pitäisi oppia erottelemaan nämä asiat. Herkistyy Jumalan aatopituudelle. Meidän pitäisi herkistyä, erottaa hänen ääntänsä ja tuntemaan hänet läheisemmin meidän elämässä. Ja tämä sana on minutkin tuomitseva. Mä oon täysin vajavainen itsekin, mutta tämä sana, mitä mä puhun, niin se on kuitenkin totta. Ja jos sä otat sen vastaan, niin se on sulle rakennukseksi. Nyt olitpa kuka hyvänsä, niin sinäkin tarvit Jumalan armoa. Lopulta, kun me kuollaan, niin kaikki muu riisutaan pois. Kaikki muu meidän elämässä menettää merkityksensä. Ja enää yksi asia merkitsee. Kuka on Jeesus Kristus sinulle? Kun kuolen, niin kaikki muu asia todella on tyhjän verosta. Mä en voi ottaa mitään siitä mukaan. En yhtään mitään. Kaikki nollataan. Kaikki valuu maahan. Ainoastaan yksi asia merkkaa sillä hetkellä, kun mä kuolen, on se, että onko mä ollut uskollinen. Onko mä seurannut Jeesusta. Sitä, mihin hän on johtanut mua. Vaan se enää merkkaa. Kaikki muu on tyhjän verosta. Millään mulla ei ole enää väliä siinä vaiheessa. Ja tää on sitten se iankaikkisuuskysymys. Ja tää on se kaikkein tärkein asia. Meidän pitäisi oppia laskemaan meidän päivämme oikein. Niin, että me ei tuhlattaisi meidän elämäämme joutaviin asioihin. Vaan meillä olisi selkeä päämäärä meidän elämässä. Ja että meidän tahtomme voitaisiin taivuttaa siihen, että me etsittäisiin Jumalan tahtoa, haluttaisiin tehdä se. Voitaisiin taivuttaa sydämemme siihen, mikä on Herra Jeesuksen tahto meidän elämässä. Valta hänessä. Me tarvitaan sitä, mäkin tarvin sitä. Tarvitaan hänen armoa. Sillä vanhurskas on elävä uskostaan. Ja sen palkka on oleva suuri, niin kuin Pauli sanoo tuo hebrealaiskirjeessä 11 luvussa, kun hän mä muuten paljastin tässä semmoisen asian, jos olet tarkkana, huomasin, että Paavali. Mä uskon niin, että Paavali on kirjoittanut hebrealaiskirjeen. Se ei ole tämän videon aiheena kuitenkaan. Mennään takaisin tähän itse asiaan. Ja Paavali alkaa puhua tästä uskosta hebrealaiskirjeen 11 luvussa. Ja 6. jakeessa hän sanoo näin, että mutta ilman uskoa on mahdoton olla otollinen, sillä sen, joka Jumalan tykö tulee, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Jumala on siis luonut palkita ne, jotka häntä etsivät. Pelkästään se, että sä etsit häntä, hän on luvannut palkita sen jo. Ja se ei ole ollenkaan liian vaikeaa sulle. Sen kun otat tämmöisen kätees, alat lukea sitä. Rukoile näin, Herra, puhu mulle sun sanassasi. Aamen. On todella helppoa, mutta sun täytyy itse se tehdä. Kukaan ei koskaan tule tekemään sitä sun puolestasi. Se on aivan varma asia. Se on absoluuttisen varma asia. Jos et sä tee sitä, niin se on epäuskoa. Jos sä teet sen, se on uskoa. Ja vanhurskas on elävä uskosta. Tämmöinen sana tällä kertaa. Jumalan armo ja rauha olkoon teidän henkenne kanssa. Aamen.